Se on ihan orjan näköisesti. Monta ihmistä yhdessä. Se on nainen. Hei, eli käytännössä se meni ihan tämmöisessä asennossa. Täällä oli yksi mies, joka ohitti ja meidän letkat tuli vielä omasta. Sitten ne jotenkin osui tämän letkan ja miehen jalat yhteen. Ja se osui siihen nainen ja nainen lensi. Se lentäisi puusta, kypärän lensi 5 metriä eteenpäin. Ja toinen, tossa kun ne lähti ottamaan kiviä, kun ne tuli maaliin, niin en tiedä mitä osui, niin tuli suoraan näin ja yksi meni niinku päätällä tonne puusta. Ajattelin, että ei nyt vaan oikein kuulu. Mutta just tollaset koivat. Kyllä se käveli sieltä ite pois. Tässä ratalkin on pari puuta semmoista, että jos vauhtilla tulee ja käännät näin. Sulla on sijaa. Eli mun mielestä... Mitä? Tapsakin No sitten Tapsa oli äsken tullut maaliin. Tai sitten olisi ollut vielä jatkanut juttuja. Mä en tiedä missä vaiheessa meni. Toivottavasti se kaatui niin, että se ehti maalia kaatui. Ettei se mennyt yhdessä siellä. Kyllä mulla on, ainakin sen mä tiedän, että mä yhden kerran Tapsa ohittiin. Ja Tapsa tuli sitten, kun mä olin jäähtyttänyt periaatteessa voi olla, että olisi kehtynyt vielä. Niin, se kaatui. Mun mielestä se voi olla, että se ehti niinku maaliin. Mites Jaska oli saanut sitten niin paljon kieltä? No kun Jaskalla oli se ongelma, kun se pärjäs mulle alussa, että joku törmäys. Tai en mä tiedä törmäskö se vai oliks lähellä sehän hidastaa hirveästi se yksin joutuu juttelemaan. Eli mulla taas oli varmasti 10 kertaa uistimet kävi yhtenä koko vähällä. Niin, mä en tiedä, että menikö sille tasapaino vai kävikö se tuolla jossain nurmikolla vai mitä se teki, se vaan kiroili, se oli sillä 3. kierroksella. Mä kuulen sen varmaan nyt, kun hän tulee mutta ei oo hänen tavaraa ollenkaan käynyt. Okei. Niin on tuolta. Mitä sulle tapahtui siinä? Ootko käynyt vähän? Mä oon kerran kaatunut. Siellä yksi äijä. Sä kaatut? Joo, mun edessä kaatu. Joo, sä huusit jotain, et törmäys. Mäessä lensit. Mä en... Oliko siinä laulussa, kun sä kiroilit? Siinä laulussa kiroilit, että taas törmäys. Siinä tuli kaatu. Onneksi se on olkapäätä. Mun edessä ja mä toisen pääsin väistää ja toisen jalkoihin vähän osui ja menin... Mä väistin penkalta ulos niin pehmeällä. Mut onneksi ei mennyt olkapäätä. Ei kun mä kaadun niinku rinta edellä Pietareelle. Rintassa? Joo, tonne Pietareelle. Sivu ei Siellä Tarasella. Suoraan. Joku lensi tuolla, missä oli se alamäki. Ei. Joku veti sieltä. Tapsa kaatu maaliviivaan. Mä näin se kaatu, mutta oliko se tuota niin... Mä en tiedä, oliko sillä... Mä en tiedä. Pitäis mennä nyt katsomaan. Mennään Onneksi ei mennyt olkapäin, joka on 2 kertaa liikaa. En tiedä. Sama jolla on mun mielestä siinä apulatti mennä. Mä sain kaikki apulatti tuohon, nyt mennään varmaan. Okei. Mulle riittää nyt ratamatkasta tällä kaudella. Mä lopputaan 10 kilometriä loppukehiin. Mä en tiedä. Kovia kauan, ettei kovia Mutta jäikö nyt? Ei ole kehäaika praatiseksi on Se vedi 4 kierrosta pois. M50 siis ka jäi meil teine ja 3. võistleja mainimata, vaatame, kas oleme saanud need juba siin kätte ka erinevates vanuseklassides. M50 vanuseklassis siis täna kiirem Risto Laidinen, samas vanuseklassis teine Andris Krauja ja selle vanuseklassi 3. Andres Kaupver ning M60 vanuseklassi kiirem on täna Ain Parve olnud. Naisjuunioride 17 vanuseklassi võitja on Marleen Sarap, kes siis ka naistest täna teisena distantsi lõpetas ja vaatame, millised vanuseklassid meil veel täna naiste võitja siis Enel Kõrva ja naiste võistlusklassi
teine Egle Ratt ja kolmas Margit Ani. ja naisjuuniorides siis võitja Marleen Sarap, kes ka naiste võistluses lõpetas täna teisel positsioonil, nii et sellised täpsustused veel teil anda on ja selgub siis Jaanusega suheldes siin, kes tänasel võistlusel meil auhinnad saavad ja millises vanuseklassid autasustamisele kuuluvad. Mutta ei mennyt yhdellä kierroksella. Tää on joku muu. Mä varmaan, että se on Oskasen kanssa. Meidän Janin tulosina on niin iso. Mitä teit? Ei nää sun kulta. Meni vähän liian reaali. No ne on sitten ei... Nii, ja lugupeetud